kamerat pantu päälle ja tuota... Tällästä. Joo. Tänään olisi testissä tällainen auto. Tää on Fiat Bravo. Bravo. Tuota... 1.6. Ja tuota... Etuvetoinen. Kyllä. On erittäin outo ajaa takaveron jälkeen. Joo. Ja tosiaan tällainen värkki testissä. Muuten olisin kyllä lähtenyt Mersulla ajelemaan, mutta jos siihen pitää sanotukivarren nimeltä vähän käydä hakemassa tuosta Seinäjoesta ja eräästä hienosta liikkeestä. Joo, ja tosin pitää nyt sitten tälläisellä mennä siellä käymähän, mutta tuota... No, saadaanpahan tästä hyvä testivideo samalla. Joo, aloitetaanko me miinuksista vai plussista, mitä mä nyt oon tästä löytänyt, että tuota... Sellainen pieni homma tässä vehkeessä on, että tässä on tuo penkki vähän outo. Kun se on tuo ristiselijäntökin, niin se on mulle justiin väärässä kohtaa. Tuolla painaa tuonne selkään vähän häijyhyn paikkaan, niin tuota... ajella ja näin, mutta tuota... Niin tuota... Ja sellaista ja tuota... Tuota... Tosi painaa alas eikä vähän häjystiin. Ei alas eikä kuin mikä tuo on. Aivan sama. Niin tuota... Se on vähän väärällä korkeudella, mutta se nyt on pieni vika ja tuota... Mutta sellainen, mistä tuo on ehdottomasti tuota... Bonusta, niin tuota... Tuolla on pinkki jääskrapa. Tuolla... Tässä autoset. Ehdoton plussapiirre ja... Se, että aika hyvät renkahat tässä on alla. Toki se riippuu siitä, että minkälaiset renkahat siinä autossa ylipäätään on, mutta kumminkin. Ja hätää tulee joku vasta. Pitää toivoa, ettei se aja päälle. Aika tasaisesti. Tuo on vähän tuollainen jännä tuo kaasupolin tuota. Vähän tulee pikkusen tunnoton ehkä, mutta... Kyllä sillä on jo. Kolmonen tähän menee. Se vähän... Tuo on oikee... Tuo menee olla vähän kun... Tää on aika kierroskone tällainen Fiatti, niin tuota... Tuo menee olla pikkusen ehkä iso vaihde tuo nelonen. Tuo kolmonen on pikkusen pieni vaihde. Se pitäisi olla välisyksi vaihde. Se on tossa tää ongelma, että kun tulee mutkahan, niin sitä pitää kumminkin pudottaa kolmoselle, että saa tuota... Kun se tuolla nelosella ei oikein tykkää, niin tuota... Ja aika häijykeli siinä mielessä, tää on aika liukas tietyllä tapaa, kun täällä on tuota lunta nyt jo täällä pääs kyllä näin paljon tiellä, niin tuota... joo. Tehdään sitten, kun saa haettua, niin tuota... Niin ja venttiilikopan tiivisteelle pitää keksiä tuohon Mersuun jotakin. Sehän voitaan sieltä läpittää aina vaan, vaikka se tuossa vaihdettiin justiin hiljattain uuteen, mutta tuota, se ei ruvennut siltikään pitämään, niin mä mietin, että pitää kokeilla jotain tiivistemassaa tai tällaista sinne laittaa väliin, niin tuota, tai silikoonia tai jotakin, että saa sen pitämään vähän paremmin. En sitten tiedä kuinka iso virhe se on, mutta kylläpä se sitten näyttää. Aika näyttää, että kuinka iso virhe tulee tehtyä. Ja
tarpeeksi mennyt tälle videolle. No niin. Saa nähdä, koska nääkin lume katuaa, vai katuaako ollenkaan. Toi on mukaan nyt pysyis vähän pitempään kuin mitä nuo on tähän asti pysynyt. Täällä on joku toinenkin mennyt, kun on näin. Tai sen näköinen tie, että jo aika hiljaa on ajettu, kun se on jäänyt alaseksi jännäksi tuo lumi tuohon. Tästä vähän kuvittelepa. Sekin voi olla mahdollista. Ei sekään mitään uutta olisi. Tää on muutenkin aivan hyvä, että tuo on vähän vaan, että tuolle kädelle ei oikein ole niin minkäänlaista paikkaa, mihin sitä pitäis. Tää tuossa jota ei oikein ole hyvä ja sitten tuohon sitä ei saa niin nojaamaan sellainen hyvin. Sitä niin ei oikein saa niin mitenkään päin siinä pidettyä järkevästi. Kun Mersus tottuu, että saa tuossa pidettyä tuossa oven päällä, oven karmin päällä tuota. Tai mikä tuo ovi pahvin päällä. Tuosta kyynärpäästä. No joo, sitten muutenkin vähän tällainen outo ajettava kuin täysin. Tai siis ei nyt aivan täysin, mutta aika vieras auto. Toki ollaan tässä vähän matkaa ajettu, niin se ei aivan täysin vieras auto, mutta vieras auto kumminkin. Niin noita, ei nyt. Vähän on tämä ajaminenkin tällaista, että ei oikein niin minkäänlaista tuntumaa tähän. Ja sitten kun vielä tottunut etuveto, ei tosiaan. Takavetohon, ja tää on etuveto. Sekin vältäköön siihen pikkuisen autoa tuntumaan ja näin, mutta tuolla. Kyllä tää varmaan jollakin kauppakassina aivan hyvin menee auto näin. Ainakin sellaisen käyttöön aivan hyvä on, että ei muuta. Pieni kulutteinenhan tällainen pärkki on. Ei vielä aivan kauheasti. Siinä ei ole oma auto, mutta tuota sen verran tällä joutuu tai ajella, että tuolla pääsee hakemaan osia tuolta firmasta ja eräästä firmasta, joka Seinäjoella myy tuolla autoihin osia, tällaisia hienoja osia, varaosia. Ei nyt ei saa antaa mainostusta sille firmalle yhtään. Sitä viedin aikana nyt yhtään. Ratio tässä vehkeessä on hieno, kun se on kuulemma. Se on kuulkaas vielä sellainen, mihin pystyy C-kasettiakin soittamaan. Ja ehdottomasti pitää tuolla Mersuvissa. No ei vaan tuo. C-kasetit enää puuttuu. Joo. Se C-kasetit tosin puuttuu enää, mitä soitella tuolla. Tää on hyvin outo, että se pyyhkiä tuota oikealla kädellä. Tai siis nyt toinen tällainen viiksi on tuossa oikealla kädellä, kun Mersu on tottunut se, että kaikki on vasemmalla kädellä. Kyllä se tälläkin huomaa, että jos se oikein liukas on, että tuota. Kyllä se puskemaan voi lähteä, mutta. Joo. Ja se et oikein liukas on, kun onneksi. Thank you.
tästä on vielä vähän matkaa tuolta. Ennen kuin ollaan perillä. Ja... Ja. Tää tulee joku Mersu vastaan. Keltainen ampiainen on vissiin tämäkin märkki. Joo. Täällä aivan sopivasti tarkeen on täällä autossa, vaikka tätä ei aivan mahdottomaa. Tätä ei ole vielä aikaa kuuma, mutta se tarkeen on kumminkin. Katsotaan, jos tulee jonkunlaista remonttivideota, kun tätä Mersua laittaa. Siinä on nyt katsastusta sen ensi kuulla, niin pitää nyt jo vähän aloittaa. Siinä on vähän jotakin tekemistä. Pohjaa on vähän vellipaikkoja pitää tehdä. Siinä on kahdessa kohtaa ruostetta ja tuota. Ja. Mitäs muuta siinä on? Vähän ruostetta ja se alatukivarren niveliä tuolta. Sitten se venttiilikopantiivista pitää keksiä sille jotakin, jos on vaikka jollakin massalla tosi kun tuota... Silikooni on se sana, mitä mä jo aiemminkin yritin hakea. Niin tuota sellaisella, jos ei kokeilisi vetää vaikka kasahajia. Että minkälainen siitä tulisi. Joko tulee hyvä tai sitten tulee huono tai sitten tulee hyvin huono. Se on kolme vaihtoehtoa. Joo. Crossipyörähän liittyy, olisi tarkoitus jo näin kohtaa kuvata jotakin videota, mutta kun ei nyt ole sitäkään saanut sitten aikaiseksi kuvata. Siihenkin kun laitan vielä yksi ajan video siitä kokonaan eritoamatta, niin tuota. Niin siihenkin liittyy olisi vähän remonttia tiedos, mutta ei mitään isompaa. Isompaa sillä lailla, että nousi se leviä sitten, kun mä kuvailen siitä paremmin videolla, mitä siihen pitäisi tehdä. Ja. Tällä liukkahan tuntuu, että tämä ohitus tai iso tie tässä näin. Meillähän tällä nurmo ohi tästä näin ensin ja sitten lähdetään 6-7 tuonne Liimajoen suuntaan. Ja se mennään. Joo, se on kolmas rampyistä, noustahan ylähiestä. Siinä on sellainen yksi hieno liike. Mistä käydään hakemassa vähän Mersuun osiin. Joo. Hätäisimmät voi tietysti skipata sinne asti, että ollaan perillä, niin näkee mihinkä ollaan matkalla. Ja ne, joita jutut kiinnostaa, niin ne voi kuunnella. Pitäisikö tehdä pikkuinen ylimäärälenkki, käydähän Vaasan kautta tai Jyväskylässä. Kokkolaskin voitais käydä. No joo, ei nyt tällä kertaa. Joo. Hyvin nauran tuntuu ne ajat tuon Mersun jälkeen, kun tuota... Erilainen ajattava tosi. Eiköhän tuotakaan... No nyt se lopetti tuo huutamis. Huutanut siellä koko matkan. Pää punaisi.
No siinähän huutaa. Kolmessataa metriä niin lakkaa tuo ohituskaista. Okei, kyllä vähän vittuun ne vaihdettava tuo Mersun alatukivarren nivel, tuo se alapallon nivel sinne, niin tuota vittumainen vaihdettava. Kun siihen taas joku aika sitten vaihdettiin samalle puolelle tuota alapallon nivel jo aikaisemmin, mutta kuinka ollakaan siitä sattuu sitten suojakuppi hajuamaan siinä vaihdon yhteydessä. Niin ei muuta kuin vaihdetaan vielä toisen kerran kiukus, niin tuota. Toisen kerran vielä uusi tuota nivel siihen. Ja joo. Tästä mennään nyt tuonne. Mikäs värkki siellä mennään? Siniset vilikut vaan näkyy. Rampista alhaisin. Taas säädetään isommalle tielle. Niin. Tuokin on kyllä jännä tuota. Tuo on jännä tuota. Että jos on tällainen video, missä vaan tapahtuu jotakin, mutta sitten siinä ei ole niinku puhetta ollenkaan. Ei sitä oikein jaksa kauan kattaa, että tuota, se rupeaa aika nopeaa tulemaan pitkästyttäväksi. Sitten jos siinä on jonkunlainen musiikki taustalla, niin sitä ei katsoa vähän paremmin, mutta ei sekään nyt oikein sellainen mielenkiintoinen ole. Tuota, vaikka se tapahtuisikin vähän jotakin. Ja tuota, vaikka tällainenkin just, että ajellaan vaan menemään johonkin. Näin. Niin, jos tässäkin on hiljaisia hetkiä oikein paljon, niin ei sitä jaksa kukaan katsoa. Tai oikein, ainakaan mä en jaksa katsoa sellaista videota. Ja no, jos se on jotakin musiikkia menettelyä, mutta ei, sekin on vähän jotenkin tylsä. Mutta sitten jos siinä on jonkunlaista puhetta kumminkin taustalla ja jonkunlaista tarinaa kerrotaan, vaikka sieltä ei ole siinä tarinassa sitten näissä mitään järkiä, niin se on sellainen, että sitä nyt aivan katselua jo sitten. Sitten vielä se tapahtuu taustalla jotenkin, kun sekin on vähän sitten, että jos vaan kuvataan omaa naamaa 10 minuuttia ja se videolla ei varsinaisesti tapahdu mitään muuta, niin tuota, ei sielläkään niinku, ei sellaistakaan jaksa katsoa oikein. Tän tyylinen on tuota, tai sen tyylinen video on tuota, ehkä mielenkiintoisia katsottavaa, että siellä vähän tapahtuu jotakin, mutta siellä kuitenkin pysyy perässä siinä videon juonessa tavallaan, että mitä siinä tehdään. Että siinä ei tavallaan tapahdu liikaa.
Ja sitten se, että tuota, siinä on kumminkin puhetta tai tällaista taustalla. Niin on ehkä kaikista mielenkiintoisinta katsottavaa. En mä sitä tiedä mitä muuta mieltä, mutta tällainen on mun oma ajattelumaailma. Toki siitä, jos saa laittaa sinne kommenttikenttään alahan tuota mielipiteitä, että minkälainen on kenenkin mielestä hyvä, mutta tuota. Tosin, että jos on oikein pitkiä hiljaisuuksia tällaisessa videossa, niin se tuntuu niin tosi... Tässä se on sellainen pitkästyttävä katsottava, ettei sitä nyt jaksa oikein kaukaa kattua. Näin, että sitä hiljaisuutta. Ja joo, katsotaan monenko ihmisen alle jäädähän vai mitä, kun tänne asti päästiin. Niin se olisi sellainen viiatin mentävä reikä. Jaha, no koitahan nyt päästä sieltä. Aha. Tuo on kyllä aika tunnoton tuo. Tai siis... Niin, no vähän tunnoton Versun kytkimeen verrattuna tuo tämän auton kytki. Että se ottaa kauhean nopeaa kiinni. Sitten kun se lähtee ottamaan. Jaha, tuokin firma on pistänyt ovensa kiinni. No. Se joo. Joo, mutta eiköhän tää video ole tällä kertaa taputeltuna tässä. Kattellaan joskus myöhemmin lisää. Kiitos ja hei!